miettimään, että miksi se tietää kummalta puolelta. Se tossakin on melkein, kun se noin reilu, että tiedä mihin. Niin tuollakaan, niin. Kyllä ei se käänny. Kolmen saaren salmi, siis katsokaa nyt. Tällaiset pyöreät ihan kuin leivät tässä. Ja nämä on luonnollisia. Joo, Mitä se on tuolla? Mikä on tuolla? Vietta! Vaalia! Vaalia! Alkaa pojat vuodatko! Hyvä on virta! Mikä? Ei sitä makseta mitään! Eikö makseta? Siinä ne soittelee keskenään, että sieltä on tulossa laiva. Joo. Kaponen se kyllä on täällä. Joo. Thank you.
Niin silloin kun se niin. Siihen aikaan, niin no ei ole tämmöistä nähnyt eläessä. Siellä Pohjanmaan latauksella on tullut sieltä lähtöön pois. Mitä voi tää sisävesistä olla? Ne näkee vaan meren ja siellä liikkunut siellä päin. Tämä ei riittää. Mitä? Mitä?
We'll be right back.